toi hangoutti. Eli niin kuin Simone tuossa sanoi jo, että live-striimaus esimerkiksi just Google Plusan omassa kanavassa, tai sitten suoraan YouTubella, tai sitten esimerkiksi ihan omalla nettisivulla saat sen live-striimin upotettua omille nettisivuille. Käytännössä periaatteessa se avaruushyppy on tavallaan Google Hangout. Sitten ihan siis, mitä siellä voi tehdä, niin siis keskustellaan. Esimerkiksi siellä voi olla joku tuotekehitys. Voitte tuoda jonkun tuotteen, olette tuomassa markkinoille ja vähän viimeisiä juttuja, kertoa vähän siitä samalla ja kysyä faneilta, että mitä tähän voisi vielä korjata, mitä te haluaisitte tähän mukaan esimerkiksi. Sitten ihan käyttöopastusta. Google itse luonnollisesti, mutta pitää kaikki oikeastaan niin kuin koulutustilaisuutensa, mikä heillä on niin kuin webinaarit, niin pitää hangoutin kautta. Ja sen jälkeen niistä tulee automaattisesti YouTube-videoita sen jälkeen. Eli kaikki, mikä AdWords-koulutukset tai Google Plus-koulutukset, ne on sieltä, kun käy seuraamassa YouTubea. Google Finland taitaa olla muistaakseni tuolla Google Plusassa, niin sieltä tulee kutsuja sitten tämmöisiin niin kuin hangoutteihin, missä näiden käyttöjä opastetaan. Sitten miksei vaikka tuommoinen kysy toimarilta palsta, jos haluaa semmoisen pitää. Eli istutetaan toimitusjohtaja hetkeksi webbikameraa eteen ja ilmoitetaan seuraajille, että niin tämmöinen tilanne olisi, saatte kysyä mitä haluatte siinä. Ja niin toimari siinä vastaa kaikessa julkisuudessa.